Hyvää päivää! Vuorossa ylimääräinen Magnum-uutiskatsaus. Magnum-konsernin kulunut vuosi on ollut menestyksekäs. Palveluille on ollut suurta kysyntää. Suosittuja ovat olleet niin live-tapahtumat, podcast-tuotannot, vaikuttajatapahtumat, videotuotannot kuin striimauksetkin. Magnum-konserni on 100% suomalainen ja sen liikevaihto on noin 10 miljoonaa euroa. Toimeksiantoja on vuosittain noin 4000. Magnum Eventsin tapahtumakalenteri on ollut täyteen buukattu ja myös loppuvuosi näyttää vilkkaalta, muun muassa yritystapahtumien osalta. Kesällä Magnum Events vastasi jälleen Helsinki Cupin Love the Ball Centerin kumppanialueen toteutuksesta, avajaisista, Doritos Summer Festivalista sekä finaalitapahtumista. Syksyllä Magnum Events on jälleen mukana muun muassa Levin maailmancupin teknisenä toteuttajana. Magnum Eventsin kysyntä ulottuu myös Suomen rajojen ulkopuolelle, sillä kansainvälisten asiakkaiden kiinnostus on ollut tänä vuonna suurta. Yritys jatkaa myös vahvaa panostustaan e-urheiluun. Tapahtumatuotannon lisäksi Magnum Events panostaa sisältöihin. Esimerkiksi podcast-tuotannot ovat käynnissä ja studiotilat ovat vilkkaassa käytössä. Otetaankin nyt yhteys podcast-studioon ja Kale Puontiin. Kale, ole hyvä. Tervehdys Jenni, Kale täällä. Kentsu ei ole enää paikalla, eikä myöskään Immu. Teimme juuri laadukasta Rötöskatsaus-podcastia ja täällähän on ollut Vuorisen Juha lisäksi monta muutakin vaikuttajaa. Tule sinäkin tänne, täältä saa laadukasta materiaalia äänellä, kuvalla tai äänellä ja kuvalla. Nyt mä siirrän takaisin studioon ja jään tekemään seuraavaa podcastia. Kiitos Kale. Wibley Agency loi kesällä elämyksiä Helsingin keskustassa. Yritys järjesti vaikuttaja Laura Kiurun kanssa keskellä Helsingin vilinää tapahtuman, jossa kävijät pääsivät tapaamaan Lammas Leenan ja maistelemaan uutuusjuomia. Tapahtuma keräsi runsaasti väkeä ja loi rennon kesätunnelman kaupungin kaduille. Syksyllä Wibley jatkaa yhteistyötä muun muassa Linnanmäen kanssa Eek Week-kauhutapahtumassa. Puhujatoimisto Speakers Factory juhlii ensimmäistä vuottaan. Lokakuussa 1-vuotissyntymäpäiväänsä viettävä Speakers Factory on kasvattanut toimintaansa merkittävästi ensimmäisenä toimintavuotenaan. Studioon on saapunut nyt Speakers Factoryn myyntipäällikkö Antoni Laitila. Tervetuloa. Hei. Miten uusi puhujatoimisto on otettu vastaan? No siis aivan äärimmäisen hyvin. Ihan keumatta paremmin kuin mitä odotettiin ja odotukset olivat korkealla. Että siis tämä puhujatoimiston avaaminen oli vain luonnollinen seuraava steppi, sillä meidän Magnum Livehän on tehnyt jo puhujamyyntiä useamman 10 vuotta. Niin meillä on iso asiakaskaarti sekä iso puhujarosteri jo valmiina. Mitkä on ollut sellaisia suosittuja teemoja ja mitä odottaa seuraavalta vuodelta? No siis ihan tästä nopeasti päältä sanoisin, että sellaiset kaikkein suosituimmat teemat tällä hetkellä ovat olleet tekoälyteemat sekä resilienssi ja muutoksen johtamiskyky. Ja entäs se seuraava vuosi? No me tässä ensimmäisen vuoden aikana jo kerättiin sellainen markkinan ravistelijamaine, kun ollaan tehty asioita hyvin eri tavalla. Ja tämä teema tosiaan edelleen jatkuu, sillä meillä on isompi konsepti työn alla, minkä on tarkoitus lanseerata tuossa vuoden 2026 vuodenvaihteen jälkeen. Tästä tosin tullaan kuulemaan vasta lähempänä vuodenvaihdetta lisää. Okei, eli jätät meidät jännitykseen ja perästä kuuluu. Kyllä vain. Kiitos Antoni. Kiitos Jenni. Magnum Liven kesä täyttyi musiikin ja tanssin ilosta. Erilaiset keikat keräsivät yleisöä festareille ja tanssilavoille ympäri maan. Myös syksy tuo tullessaan unohtumattomia musiikkielämyksiä, sillä luvassa on ikimuistoisia konsertteja, kuten Sinikka Svärdin 30-vuotista Sanoittaja taivalta juhlistava konsertti sekä rakastetuille artisteille Aki Sirkesalolle ja Pave Maijaselle järjestettävät muistokonsertit. Ja vielä loppukevennys. Magnum Live on kokeillut uutta tapaa tavoittaa yleisöä. Valjastimme konserttituottaja Jusun tekemään salapoliisityötä ja tapaamaan syksyllä konsertoivia artisteja. Katsotaan, mitä Jusu on saanut aikaiseksi. Ei saa sitä. Joka paikasta joutuu. Toimitusjohtaja kiittää varmasti. Ihan tällä ennen kuin aloitetaan, pakko tämmöinen turkulainen optimismi, että siis komiat. Onko sitä ihan loppuun saakka miettinyt? Se oli silloin, kun aloitettiin. Hei Jusu, mites konsertti ja lipunmyynti on mennyt? No täytyy kyllä sanoa, että todella hyviä on mennyt. Et käytännössä kaikki konsertit niin
alkaa olla kohta loppuun myytyjä. Ja Siellä on hienoja artisteja varmaan. Sitten vielä tämmönen lyhyt tähän loppuun. Mä sanon asioita tai sanoja ja kerrot heti mitä sulla tulee mieleen. Okei. Konsertit. Ihania, varsinkin kun siellä on tupa täynnä. Konserttiliput. Ostakaa lippuja, tulkaa konserttiin. Just. Mä luin tuolta TikTokista, että kun ottaa koiran mukaan videoihin, niin liput menee paremmin kaupaksi. Onko sulla jotain sanottavaa? Just. Kiitos Jusu, ja ilmoittautuisitko tänne Pasilan toimistolle, sillä sinua ei kuuleman mukaan ole tavoitettu sitten edellisen videokiertueen ja uusia videoita pitäisi alkaa jälleen tuottaa. Tämä oli Magnum-konsernin ylimääräinen uutiskatsaus, nyt näkemiin.